Tänään Jukurit TPS-ottelun valmentajalämmöllä Juuso Haal. Mikä joukkueen tila tämän illan juhlaotteluun? No, joukkueen tila on semmoinen, niin kuin SM-liiga-otteluun pitää olla. Totta kai juhlallisuudet ja meidät tietysti tärkeä kumppani, mikä tuossa pelissä on, niin me halutaan huomioida heidät hyvällä pelillä. Mutta että kyllä me valmistaudutaan normaalisti ja valmistaudutaan ennen kaikkea kohtaa kova joukkue. Mitä erikoisosaamista TPS tuo tänään Kalevan Kankaalle? No, erikoistilanteet on semmoinen asia, mikä pitää ottaa erityishuomioon. Viimeksi myös saatiin täällä vähän kylpyä siitä, että TPS pystyi tekemään 3 ylivoimamaalia ja käytännössä voitti sillä sen pelin. Erikoistilanteet pitää ottaa pois. Myös heidän alivoimapeli on ollut erityisen hyvä. Sitten se on rakenteellisesti semmoinen joukkue, että siellä on äärettömän terävä kärki. Mutta sitten kolmos- ja nelosketju menee meidänkin kanssa hyvin tasaan. Et meidän kärki pitää saada sieltä tylsäksi ja sitä kautta tasainen peli aikaa. Ja erikoistilanteiden pitää olla plusmerkkinen, niin silloin pystytään jatkamaan niitä juhlia myös voiton merkeissä. Miten kokoonpanomuutokset, onko tulossa tämän illan ottelun edellisestä pelistä? No, jatkamme pelaajiston osalta samalla, mihin päätettiin. Maalivahti vaihtuu, eli Rajaniemi palaa maalille. Tänään Jukurit TPS Kalevan Kankaalla kello 18.30.